on koodannut. Mutta kun, jos ei muuten, niin... Ei kiinnosta! Nää on aika hävyttömät. Joo. Sinun kassit räjähtävät. Älä grillaa itsesi hengen. Voi vittu, nyt tuli kiiree. Joo. Takakeno vähän on. Joo. Sinun. En tiedä, onko ne edes siinä asemassa, mistä sinä tykkäät soittaa. Käännä vähän niitä silleen. Joo. Kato, kaikki tomit menee muutenkin ja virveli niin taaksepäin tänne vielä. Joo. Mene vielä pieni tovi, kun se laittaa noin. Toi on taide. Joo, no.
istu siihen penkille. Ei tarvitse kenen kattaa yksin syytämis. Kuvaaksä nyt johtaa? Mossoin. Mahtalentä. Mihin sarjat? Tuu tänne. Mä en tälleenä. Miten se meni? Mitä nyt? Eikö mieti vaan, että päästäänkö baariin? Pääsette ihan varmasti. Tänään pääsette ihan varmana baariin. Sulla on joku, niin aina, joku takaisin. Sitten kun tullaan huomenna, tänne on kauhean rapuun. Ei saa. Huomenna on enemmän tekemistä kuin jälkeen.